Kyllä. Ei ehkä mennä siihen nyt sen syvemmään. Ja keltainen lippu on ylhäällä, eli siellä on toinen Spiker radan varressa, ja se on Sako Yamamoton Spiker Ferrari. Yamamoto on ihan asiallisia kierrosaikoja tuossa. On nopeampi kuin David Coulthard, joka nyt tietysti hän tässä kohtaa on ainoa semmoinen, mihin hän kannattaa verrata, koska sitten siellä Coulthardin takana ei ole muita kuin Sebastian Vettel, jonka ajaminen päättyi heti alkuunsa tuossa harjoituksen alkuvaiheessa radan varteen, ja Takuma Sato, joka ei ole ajanut aikakierroksia vielä lainkaan. Ja Yamamotolla matkaa kärkeen 3,3 sekuntia, että tuo ero kärkeen semmoinen suht kohta.